Se oli nolo juttu, se toissailtainen, sen muistan. Oi, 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 sen muistan. Sen muistan. Ikäni mä muistan sen. Mä painun kouluun hippoihin ja sinne tuli Salli, se tyttörehtorin, sen muistan. Oi, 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 sen muistan. Sen muistan. Ikäni mä muistan sen. On Salli pitkän luisemakin, vaan sisältään tulta hän päästä jalkoihin, sen muistan. Oi, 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 sen muistan. Sen muistan. Ikäni mä muistan sen. On Salli tyttörehtorin ja siksi aina tanssiin. Hän hakee ketä minuloinkin, vähän niin kuin väkisin. Ja paras silloin on mukaan mennä tietenkin. Ja paras silloin on mukaan mennä tietenkin. All right. Mikä lopetus, Harri ja Jutta. Aplodien saattelemana sieltä portaat alas ja tänne vielä kumartamaan yleisölle kotikatsomoihin saakka. Olipahan lopetus tälle illalle. Biisin nimi Lehtorin luiseva Salli, mutta te näytätte ihan luokkakavereilta. Ei tässä mikään Lehtori ja Salli ole. Ei, kun siis se oli se Lehtorin tytär, mä oon vaan oppilas. Ai niin, joo, tietysti. Täysin väärin. Jenni. Niin, me pohdittiin viime viikolla tuomareiden kanssa sitä sun loistavaa huippuhyvää vakiotanssiasentoa. Sano vielä, Jukka, mikä se oli englanniksi? Immaculate shoulder line. Immaculate shoulder line. Ja vähän jännitti, että miten se pärjää poika tässä, niin sehän oli hienon näköistä. Eli kyllä sulla tämäkin taittuu, lattarikin taittuu. Mutta sitten mä teen tunnustuksen. Mulla on lieviä vaikeuksia tämän kilpatanssimailman estetiikan kanssa ja nyt mun katse kääntyy vähän tähän teidän kokonaisuuteen. Mun mielestä nyt ollaan vähän... Laitan kuvitteellisen kukkahattu-tädin päähän näin, ja mun mielestä nyt ei olla ehkä ihan tyylikkäitä, vaikka kokonaisuus oli tyylikäs. Chaivia, baby! Yeah. Juuri näin. Hyvä, Harri. Jorma. Chaivia, mulla ei ole mitään vaikeuksia tämän asukokonaisuuden kanssa. Tää on aivan loistava. Ja sitä paitsi tää oli ihan loistoveto, siis koko ote, olemus, asut, musiikki ja vauhti. Tää tavoitti just sen spiritin, sen hengen, mitä mä Chaivilta odotan. Bravo. Hyvä tyypit. Helena. No, tää oli kyllä todellakin kokonaisuus ja Jenni, muakaan ei häirinnyt ollenkaan nämä asut, koska mun mielestä asut, tilankäyttö, tarina, musiikki, kaikki sopi niin hienosti yhteen ja teki sen hienon kokonaisuuden. Tanssitaito oli koreografian vaativuuden tasolla. Hirveästi mua harmitti, kun tuolla meni vähän rytmillisiä mokia, koska muuten taas ollut super. No hei. Niitä tulee tässä vaiheessa kilpailua, Jukka. Rytmi sinne, rytmi tänne. Mahtava show. Siis tää Naughty Schoolgirl Fantasy niin oli varmaan ihan sun idea. Että... Siis mä oon suunnitellut tämän. Niin mä arvasin sen. Se on hyvin suunnittelijansa näköinen asu. Joo. Mutta tää James Dean look kyllä pukee myöskin sua ihan loistavasti. Vähän rytmiputos tossa keskellä. Muuten tää oli ihan loistava. Hieno, aika hieno lopetus tälle ja nyt mä odottelen pisteitä. Huikea pari. Näin Harri ja Jutta päätti siis tanssien osalta tämän toisen suoralähetyksen tällä kaudella. Ja hienolla tavalla sen tekikin. Ja nyt kun tämä oli viimeinen tanssi, niin sen tarkoittaa myös sitä, että äänestysaika alkaa olemaan ihan lopuilla, joten nyt nopeasti niitä ääniä antamaan. Enää ei ole paljon aikaa, eli jos haluatte Harri ja Jutan nähdä jatkossa, niin anna se ääni parille numero 4. Ja muistakaa, yksikään pari ei automaattisesti mene jatkoon. Ei kannata olettaa, että nämä varmasti tästä menevät jatkoon. He eivät tukeamme tarvitse. Kaikki tarvitsevat teidän tukeanne. Äänestäkää, äänestäkää. Vappu, ole hyvä. Wow! Siis käydään nyt tää pukuasia vielä läpi, kun tässä tuli niin paljon polemiikkia. Onko tää siis Harri sun käsiala, tää luukki? Googleen Naughty Schoolgirl ja siitä mä näytin kuvaa, että tommonen. Muista, että tämä on perheohjelma. On. Siksi mä sanoin sen englanniksi. Joo, no se on hyvin ajateltu, mahtavaa. No mutta siis sä oot nyt näyttänyt mies, joka ei koskaan tanssi eikä kuuntele musiikkia, osaa tanssia siis vakioita ja lattareita. Kumpi on enemmän lähellä sydäntä?
No, en mä oikeastaan tiedä. Ehkä valssi tuntuu omammalta, mutta tämähän ei ole todiste mun kyvystä, vaan tämä on todiste Jutan kyvyistä. Siis, jos se saa niin kun tästäkin kaverista tanssin aikaiseksi, niin se on opettajan ansio. Ja sä näytit siltä, että sä oikeasti nautit tosta. Se oli hemmeti siisti. Mahtavaa. Otetaan illan viimeiset pisteet teille. Tuomaristo on antanut pisteensä. Jukka Haapalainen. 7. Jenni Pääskysaari. 6. Jorma Uotinen. 8. Helena Ahti-Hallberg. 7. No vau, 28. Se on 4 pistettä enemmän kuin viimeksi, että menette ihan kärkikahinoihin. Ei tarvitse varmaan kysyä, olette tyytyväisiä? Ollaan. Millä eväillä, Jutta, jos treenit jatkuvat ensi viikolla, millä eväillä jatketaan? Oi, tästä on ihana jatkaa kyllä. Tästä saa energiaa, mutta huomenna palataan salille ja homma lähtee alusta. Nyt mä ymmärrän, miksi sä kehityt. Joo, Hän ei anna sulle paljon armoa. Tamin sanoi, että nollataan nyt tämä tilanne ja sen jälkeen, niin huomenna alkaa uusi peli. Kyllä, näinhän se menee. Nyt kuitenkin me olemme nähneet kaikki tämän illan tanssit ja Harri ja Juttakin pääsee hetkeksi aikaa hengähtämään, sillä me vilkaistaan, että miten nuo tuomariston pisteet jakautuu meidän parien kesken tänä iltana.